No niin, juhannukset on mennyt, kuovitukset on kuoviteltu, nyt odotellaan sitten seuraavaa motoparkin kisaa, joka on 24. 25. päivä 7. tuolla Virtasalmella ja välitsekkausten aika on auton suhteen tullut. Meillä on mennyt tosi hyvin tämän kanssa, ei ole ollut mitään oikeastaan niin kuin teknisiä ongelmia. M50-sarjalaisten Bemarin moottoreiden yksi tärkeimmistä päivityksistä siinä vaiheessa, kun aletaan ottaa voimaa semmonen, sanotaanko, että yli 400, yli 500 heppaa, niin tullaan aika äkkiä siihen, että alkuperäiset veivit, eli kiertokanget, on hyvin heikoja, varsinkin näissä uudemmissa moottoreissa, tuplavanoksellisissa, ja sitä kautta sitten ajateltiin kertoa teille tämmöisestä meidän ratkaisusta näiden kiertokankien suhteen, eli meillähän on tässä moottorissa nyt Max Speeding Rodsin kiertokanget H-profiilia ja saatiin nyt sitten varamoottoriin toinen sarja ja näytetään vähän sillä lailla tarkemmin, että mitä eroa noihin vakioihin on. Eli laatikko on siisti ja hieno, siitä pitää aina aloittaa. Tuotenumero CRBV 135, eli 135 milliä pitkä kiertokanki. Tähän Bemarin koneeseen hyvin monessa M50 sama. Ja mitä täältä laatikosta löytyy? Niin tää on tämmönen hieno. Täältä löytyy vähän selvitystä Max Speedingistä, mikä firma on kysymyksessä. Ja sitten löytyy tällainen tuotekortti, mistä löytyy sitten selvitystä asiasta, eli asennusohjeet englanniksi. Kerron tästä omin sanoin hetken päästä hieman tarkemmin, että kuinka näiden asennuksen kanssa kannattaa toimia. Ja sitten on pulttien kiristysmomentit. Täältä löytyy sitten lisää, eli meillä on täällä siististi pakattuna 6 kappaletta H-profiilikiertokankia. Otetaan tuosta yksi näytille. Pakkaus on ainakin tehty hyvin. Teräksinen H-profiilikiertokanki. Messinkisellä yläsilmällä, niin kuin nyt asiaan kuuluu. Siinä on merkintöjä. Ja Arpin 2-tonniset pultit löytyy. Ja H-profiilin nimihän tulee nimenomaan tästä profiilista, eli tämä varsi on, jos tämä leikattaisiin tästä näin poikki, niin sehän näyttäisi H-kirjaimelta. Tämä on tukevampi kiertokanki kuin mitä tuommoinen normaali, eli tässä nähdään nyt sitten se ero. Siinä nyt on mäntä vielä kiinni, mutta siitä nyt nähdään aika selkeästi vakio M52P28, M54P30. Vakiokiertokanki on hyvin ohut. Periaatteessa profiilihan on etäisesti samanmoinen, mutta se on vähän niin kuin käänteisesti päin rakennettu. Ja pultit on vakio OEM Bemarin pultit, mutta nimenomaan tämä järeyspuoli tulee tällä hyvin selväksi. Näiden asennuksesta on erittäin tärkeää se, että oli ihan minkä tahansa merkkinen kiertokanki. Aina kun me rakennetaan moottoria, niin osathan täytyy sopia toisiinsa saumattomasti yhteen. Sen takia hyvin monta kertaa uusissa kiertokangissa on pikkusen ahdas yläsilmä ja joskus saattaa olla myös pikkusen ahdas alasilmä. Meidän tapauksessa nämä Max Speedingit oli kyllä ihan täysin nappi, ei ollut mitään tarvetta koneistaa. Käytettiin koneistamolla joka tapauksessa niin kuin aina tehdään, että on ihan minkä merkkisiä osia tahansa, niin aina täytyy tehdä tarkistukset, että männän tappi pyörii mukavasti täällä, mutta ei ollut myöskään liian löysä. Ja sitten samaten kiertokangen alasilmä, vaikka plastikaukella tai muulla vastaavalla tarkistetaan, että se laakerivälys on oikea ja että se laakeri istuu sinne pesäänsä hyvin. Mutta nämä Max Speedingit on ollut kyllä hyvin mittatarkkoja, näitä on käytetty tosi paljon ihan 2JZ:ssä, RP-koneissa ja näissä Bemarin koneissa. Ehkä varmaan taitaa tälläkin hetkellä Suomessa yleisin noiden niin kuin yli 700 heppaisten moottorien kiertokankivalinta olla tämä, koska näiden hintalaatusuhde on niin kuin aivan ylivoimainen. Että nämä maksaa jotain rahteineen 400-500 euron välillä sarja. Ja ei olla sillä lailla löydetty hirveästi vielä syytä lähteä tuhlaamaan kiertokankiin
mitään niin kuin toista 1000 euroa. Ihan vaan sen takia, että tässä lukisi jotain muuta. Eli voidaan kyllä niin kuin omalla nimellämme suositella kyseisiä kamppeita. Pultin kiinnitys myöskin pitää aina sitten muistaa. Nämä pultit täytyy tämän ohjeen mukaisesti kiristää oikeaan joko vääntömomentti, tai siis kiristysmomentti anteeksi, taikka sitten venymä, jos löytyy venymämittari. Koska tämä pultin tarkoitus on se, että tämä toimii vähän niin kuin NS-kiristysjousena, eli se jännitetään tiettyyn venyyn, niin silloin se kestää kaikkein parhaiten. Näistä aina täytyy muistaa tarkistaa moottorikohtaisesti sitten tämä datasiitti ja toimia sen mukaisesti. Jos ei sitä venymämittaa löydy, niin silloin voidaan laittaa kyllä ihan normaali momenttiavaimella tuohon mainittuun momenttiin, ja silloin käytetään sitten myöskin sitä ARP-rasvaa, mikä poistaa sen, tai siis tekee siitä niin sanotusta kiristyskitkasta vakion. Meillä on ollut nyt kiinni nämä tässä koneessa alusta asti. Sieltä on nyt parhaimmillaan otettu jo se 700. Nyt ollaan ajeltu jollakin sellaisella 500-600 hepalla ja hienosti on jokannut. Ei ole ollut mitään ongelmia, ja myöskin SM-autoilijoilla hyvin monella löytyy samaa tavaraa. Eihän siinä. Laitetaan paketti kiinni, pistetään veivit odottamaan nyt meidän varamoottorin kasaamista, joka tehdään nyt todennäköisesti ensi talvena, mutta ja tällaisena pienenä kaupallisen yhteistyön merkkinä Max Speeding Rods tarjoaa kaikille teille meidän seuraajille 17% alennuksen kirjoittamalla heidän verkkokaupassaan alennuskoodi kohtaan Protoparts. Näkyy tässä alareunassa. Ei muuta kuin menkää ostoksille. Voidaan suositella näitä kiertokankia hyvin paljon. Siitä sama alennuskoodi toimii myös kaikkiin muihin heidän tuotteisiinsa. Max Speedingiltähän löytyy harrasteystävällisiä turpoja ja sieltä löytyy myöskin sitten alustasarjoja katuautoihin. Ei muuta kuin käykää kattelemassa, mitä sieltä löytyy, ja tehkää hyviä ostoksia. Ja tosiaan muistakaa se alennuskoodi, niin saatte entistäkin edullisemmin vielä tuotteet hankittua. Mutta Protoparts Motorsport toivottaa kaikille hyvää kesän jatkoa, ja näiltä tiimoilta jatketaan sitten muilla kaupallisilla yhteistyöillä myöhemmin, mutta ei muuta kuin nähdään motoparkissa. Kiitos.